Tervetuloa mukaan yhteiselle tekoälymatkalle, jonka aikana tulemme tutustumaan yritysmaailman innovatiivisiin tekoälyratkaisuihin sekä oppimaan tekoälyn hyödyntämisestä työelämässä. Tulemme keskustelemaan suomalaisen tekoälyosaamisen nykytilasta ja sen tulevaisuudesta. Minun nimeni on Anna Ruohonen ja tämä on Tekoäly töissä. Tervetuloa Tekoäly töissä podcast-studioon. Tässä jaksossa tulemme käsittelemään tekoälyä kuljetus- ja logistiikka-alalla. Minun nimeni on Anna Ruohonen ja mukanani keskustelemassa on Kiito Simeonin IT-järjestelmäasiantuntija Lauri Honkaharju. Simeon on nestemäisten tuotteiden kuljettamiseen erikoistunut yhtiö ja yrityksen kotimarkkina-alueena on Suomi, Ruotsi, Baltian maat ja yhteistyökumppaneina muun muassa Kemira, Altia ja Neste. Lauri, tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Kysynnän ennustaminen, reittien optimointi, autonominen kartoitus, autonominen ajaminen. Nämä ehkä ovat sellaisia esimerkkejä, joita tulee mieleen tekoälystä kuljetus- ja logistiikka-alalla. Kyllä. Ja sitten vielä silmien eteen nousee sellainen tulevaisuuden kuva, jossa meillä on itsestään ajavia autoja, rekka-autoja, ja tämä tietysti auttaisi ratkaisemaan ainakin yhden alan haasteista, mikä on kuljettajan vaje. Joo. Miten lähellä nämä esimerkit ja itsestään ajavat rekka-autot ovat tämän päivän todellisuutta? No, kyllä ne vielä aika kaukana on. Että meillä ainakin niin tarvitaan se kuljettaja purkamaan se lasti ja lastaamaan se lasti. Et vaikka se auto vielä pystyisikin ajamaan paikasta A paikkaan B itsestään, niin kyllä se kuljettaja pitäisi olla mukana, että voisitte tehdä sen itse työn. Ja uskon, että siinä menee aika pitkään, että prosessit on sellaisia, että pystytään kaikki tehdä automaattisesti. Mutta kyllä se tulevaisuus voi hyvin pitkälle joskus olla sitä. Kyllä. Ja pari vuotta taaksepäin kuljetus- ja logistiikka-lehdessä oli julkaisu, jossa avattiin sitä, että kuljetus- ja logistiikka-ala se elää äärimmäisen kilpailun maailmassa. Ja ainoastaan noin 29% yrityksistä löytää ne seuraavan kasvun paikat. Ja tietysti alaa koettelevat myös monet muut haasteet, kuten nyt parhaillaan vaikka polttoaineiden hinnan nousut. Et pystyykö tekoäly tarjoamaan semmoista merkittävää tukea liiketoiminnan uudistamiseen ja kasvuun? Kyllä mä uskon, että sen avulla pystytään optimoimaan kuljetusreitit ja saadaan kuorman suunnittelu järkeväksi. Että aina jos ihmiset sitä tekee, niin ihmiset on erilaisia ja se taso voi vaihdella, mutta jos sen tekee kone, niin se taso on ennalta arvattava ja sitten varmasti parempi pitkässä juoksussa. Ja tietysti pystytään saamaan enemmän dataa haltuun ja sitä myöten ohjeistamaan ihan kuljettajia ja esimiehiä toiminnassa helpommin. Että kyllä mä uskon, että siitä on suuri apu. Ja ne ovat hyvät esimerkit niistä mahdollisista tekoälyn käyttötapauksista ja soveltamiskohteista. Jep. Siinä samassa julkaisussa todettiin, että peräti 68% kuljetus- ja logistiikka-alan johtajista on sitä mieltä, että teknologiset innovaatiot heidän palveluidensa keskiössä muuttavat koko teollisuuden alan seuraavan 5 vuoden ajan. No, tästä julkaisusta on jo pari vuotta. Niin näkyykö tämä käytännössä? Onko tullut uusia teknologisia ratkaisuja? Onko palveluissa näkynyt uudistumista? No ehkä viimeisimpänä niin, on se, että autovalmistajat on enemmän avannut rajapintoja omiin järjestelmiin. Nykyään saadaan API-rajapinnat isoilta autovalmistajilta ja saadaan se kaikki autossa liikkuva data ulos ja nopeasti. Ennen aina piti meidänkin asentaa autoihin erilaisia seurantalaitteita ja
modemeita, jotka välitti sitten CAN-väylästä dataa meille. Ja nyt se sitten helpottuu, kun me saadaan se sama data ja enemmän suoraan autovalmistajan pilvipalvelusta. Ja, se on todella iso juttu, ainakin meille ollut, että se data on nyt paljon ja pitää vaan keksiä, että miten se sitten ohjeistetaan oikein. Kyllä, ja miten sitä lähdetään hyödyntämään. Niin, nimenomaan. Että meillä on jotakin visioita sen suhteen, mutta vielä ei ole toteutettu. Esimerkiksi tämmöinen kulujen seuranta, niin sitä pystytään nyt sitten luultavasti nopeuttamaan niin paljon, että nähtäisiin jo seuraavana aamuna, että kuinka paljon se auto on tuottanut eilisenä päivänä, eikä tarvitse odottaa kuun loppuun, että nähtäisiin, että onko se tehnyt järkevää ajoa. Ja siitä olisi se hyöty, että pystytään sitten reagoimaan niin kuin todella nopeasti, jos huomataan, että joku homma ei ole kannattavaa tai joku homma on hyvin kannattavaa, niin voidaan ottaa niistä asioista aina oppia. Miten sä, Lauri, koet, että se idea on siis jo olemassa ja mahdollisesti jo työkalutkin ja hyvät lähtökohdat datan osalta. Miksi se ei ole ihan vain vielä toteutunut? Hyvä kysymys. En tiedä, toivottavasti se Simeonilla vielä toteutuu nopealla aikataululla. Mä luulen, että on paljon markkinoilla tämmöisiä globaaleja isoja yhtiöitä, jotka tekee kuljetussuunnitteluohjelmia ja seurantaohjelmistoja. Ja niillä on tietty taakka siinä ohjelmistossa, että nopeat pienet yritykset, jotka on ketteriä, niin pystyy varmasti helpommin ottamaan uusia asioita sisään ja tekemään ratkaisuja, jotka toimii niin kuin yksittäiselle kuljetusyhtiölle. Koska luulen, että kaikki kuljetusyhtiöt on vähän erilaisia ja ne vaatii sitä räätälöintiä, että saadaan toimimaan just siinä liiketoiminnassa. Ja meilläkin toi kuljetusala on semmoista, että kuljetetaan vaan säiliöissä ja sitä Euroopan laajuisesti niin ei noin toimita oikein muissa maissa kuin Pohjoismaissa. Kyllä. No mitäs jos sä mietit sitä sun omaa työtä ja työarkea, niin luuletko, että seuraavan 5 vuoden ajan tai seuraavan 5 vuoden aikana tuleeko sinun työsi muuttumaan tekoälyn vaikutuksesta? No, kyllä mä luulen, että sillä voidaan saada semmoisia töitä automatisoitua, mitkä vaatisi ns. Manuaalista työtä ja sitten se olisi enemmän valvontaa, että miten se asia toimii automaattisesti. Et mä luulen, että enemmän varmaan asioita automatisoidaan jatkossa. Kyllä, eli sunkin rooli sitten saattaa elää vaikka siihen valvonnan suuntaan tämän vaikutuksesta. Niin mä uskoisin. Aika kiinnostavaa, koska tietysti tekoälyhän pystyy nimenomaan jossain määrin korvaamaan ihmisen tekemiä työtehtäviä. Ja tämä onkin mielenkiintoinen kysymys, koska siinä on todettu, että esimerkiksi vuorovaikutustaidot, luova ilmaisu, taiteellinen ilmaisu, niin ne on ehkä sellaisia, mitä tekoäly korvaa, jos korvaa ihan viimeiseksi. Joo. Mutta mä mietin sitten kuljetusalalla, onko siinä sellaisia tehtäviä ja mitä ne tehtävät mahdollisesti on, joita tekoäly ei voi korvata ihan näin helposti? No varmaankin, jos on todella monimutkaisia ketjuja ja siinä on paljon muuttujia, että ihmiset pystyy reagoimaan niihin muutoksiin nopeammin ja jos sen muutoksen tekeminen joka tapauksessa vaatisi ihmistoimen, että se kertoisi sille tekoälylle sen, niin sitten voi miettiä, että onko se järkevää käyttää siinä sitten tekoälyä hyödyksi, kun se kuitenkin työllistää sitä ihmistä lähes yhtä paljon. Kyllä, tuo on hyvä esimerkki. No sitten muutama sana semmoisesta ajankohtaisesta aiheesta, kuten vihreä siirtymä. Ja tietysti kuljetusalalla on potentiaalisesti merkittävä rooli tässä. Ja yhtenä esimerkkinä vaikka se, että kaukokuljetuksissa melko suuri osa matkoista kulkee tyhjällä lastilla. Ja tekoälypohjaisilla
vaikka reittioptimoinnilla pystyisi sitten vastaamaan tähän haasteeseen, vähentämään päästöjä ja samalla tietysti lisätä tuloja, niin miten puhdas teollisuus ja tekoäly yhdistyvät Simeonin toiminnassa? No, meillä ajetaan noin puolet ajoista tyhjänä, eli ei ole paluukuormaa. Ja mä uskoisin, että siihen pystyttäisiin vaikuttaa, että saataisiin optimoitua reitit silleen, että saataisiin joku keikka takaisin päin. Mutta se myös vaatii sitten meidän kalustopuolelta sen, että meidän kalusto on mietitty niin, että sillä on mahdollisuus ajaa eri tuotteita. Että ajetaan joku tuote toiseen suuntaan ja takaspäin sitten taas ihan eri tuote. Ja se homma kun on kunnossa, niin uskoisin, että saadaan enemmän niitä mepakuormia. Et kyllä me niitä nytkin ajetaan, mutta ei niin paljon kuin olisi hyvä ajaa. Kyllä. Ja Lauri, sinähän olet työskennellyt kuljetus- ja logistiikka-alalla jo pitkään, useita vuosia. Onko tekoälyosaaminen Suomessa toisenlaista kuin esimerkiksi muissa Euroopan maissa tai maailmanlaajuisesti, erityisesti kuljetus- ja logistiikka-alalla? Ja miten se eroaa? No, mä uskoisin, että se eroaa silleen, että Suomessa on pienempiä yrityksiä, jotka toimii tällä alalla. Ja no, niin kuin sanoin, niin ne on vähän ketterämpiä kuin nuo isot globaalit. Ja luulen, että Suomessa ollaan aika pitkällä, jolla jo vähän muiden edelläkin tässä asioissa. Että suomalaiset on kuitenkin aika innovatiivisia ja isoissa yhtiöissä, jotka on todella globaaleja, niin tämmöiset muutokset ottaa paljon pidemmän aikaa. Tuo on todella mukava kuulla, koska tietysti valtaosa suomalaisistakin yrityksistä on pk-yrityksiä ja ehkä se ketteryys sitten, jos se on jo heijastunut tähän tekoälyosaamisen, sen kehittämisen ja tekoälypohjaisten ratkaisujen toteutukseen, niin se on mainio esimerkki siitä, mitä se suomalainen tekoälyosaaminen sitten on. Kyllä. Kyllä. No, te osallistuitte hiljattain AIT ja puhtaan teollisuuden tekoälykiihdyttämöön. Ja te ideoitte siinä erilaisia käyttötapauksia, tekoälyn soveltamiskohteita. Koetko sinne kiihdyttämön aikana joitakin aha-elämyksiä? Mikä yllätti sinut eniten? No, kyllä me koettiin siinä semmoisiakin elämyksiä, että se ehkä yllätti, että mihin kaikkeen sitä voisi hyödyntää, kun tarpeeksi miettii, että meilläkin oli varmaan 10 ideaa ja niistä sitten lähdettiin jalostamaan niitä, mitkä on tehtävissä meidän budjetilla ja nykyosaamisella. Ja yksi hanke me nyt ollaan saatu jo niin pitkälle, että varmaan kohta mennään siinä pilotointivaiheeseen. Upeita uutisia. Jään innolla odottamaan, että mikä se pilotti tulee olemaan. Ja tietysti meitä ja tätä podcastia varmaan katsoja kuuntelee sitten suuri joukko pk-yrityksiä ja yrittäjiä ja myös toivottavasti kuljetus- ja logistiikka-alan yrityksiäkin. Niin minkälaisen neuvon sä voisit antaa heille, jotka suunnittelevat tätä omaa tekoälymatkaa ja pohtivat, lähtisivätkö siihen suuntaan kehittämään omaa liiketoimintaa? No, mielestäni kannattaa lähteä avoimin mieliin ja miettiä asioita monesta eri näkösuunnasta. Että ei ajattele samalla tavalla kuin aina ennenkin on ajateltu. Että siinä voi sitten tulla uusia ideoita. Ja sitten kun itse hanketta lähtee tekemään, niin vaikka kaikki teoriassa näyttäisi, että on mahdollista tehdä, niin kannattaa varmistaa se, että se data, minkä olettaa, että on saatavilla, niin se varmasti on, koska se data on se kuitenkin se, mitä siinä tarvitaan. Ja ilman sitä, niin se koko homma voi tyssätä sitten täysin. Kyllä. Eli datan täytyy olla kunnossa. Kyllä. Miten te omalta osaltanne varmistitte sen, että saatte just sitä oikeaa dataa ja kuinka paljon työtä se on teiltä vaatinut? Mihin kannattaa kiinnittää huomiota? No, tässä meidän projektissa, mikä on alkanut, niin me käytetään koneen näköä ja
luetaan tuommoisia paperisia vaakakuitteja ja kuormakirjoja ja tehdään niistä sitten analyysiä, kerätään niistä ne purkutiedot, eli esimerkiksi kuutiotiedot ja sitten muut tarvittavat tiedot ja niistä sitten muodostetaan automaattisesti sähköinen laskutus. Tähän asti se on ollut niin kuin käsityötä, että ne on pitänyt jonkun käydä läpi, että mitä sinne on kirjoitettu ja kirjata koneelle. Ja meillä sitä opetusmateriaalia on paljon, kun rahtikirjoja tulee joka päivä hirveä määrä, niin se oli helppo opettaa, kun oli sitä vanhaa paperimassaa niin paljon. Oletteko te sitten havainneet, että tekoäly tosinkin tekee laadukkaampaa, tarkempaa työtä? Minkälaiset seuraamukset on? Kyllä se tekee ihan riittävän laadukasta. Ainakin näyttäisi nyt siltä, että tietenkin sitä pitää valvoa, että siellä on semmoisia, mitä se ei tunnista, niin ne pitää sitten ihmisen käydä läpi ja katsoa, että mikä siinä on ollut ongelma ja koettaa opettaa sitten se tekoäly tunnistamaan oikein, mutta osissa papereissa on käsialalla kirjoitettua tekstiä ja se nyt voi vaatia sitten lääkäri, että pystyy analysoimaan, että mitä siinä lukee. Niin, aina välillä ihminenkään ei tunnista, että mitä paperissa lukee. Että vaatii sitten ihan soiton kuljettajalle ja tekoäly ei vielä sitä osaa tehdä. Kyllä. Eli siinä on tietysti myös omia rajoitteita vielä olemassa. On, mutta joo. Tekoäly kehittyy koko ajan ja siihen liittyvät työkalut ja ratkaisut. Joo. Uskoisin, että jossain vaiheessa päästään varmaan näistä papereista eroon kuljetusalallakin, että sähköisenä se olisi kaikki paljon helpompaa. Niin varmasti. Lauri, joku viimeinen ajatus meidän yleisölle? Mikähän se olisi? Lähtekää vaan rohkeasti mukaan ja aina on kaikessa toiminnassa kehitettävää. Kyllä. Siinä on kannustavia sanoja. Kiitos sulle siitä. Ja tässä olivat Lauri Honkaharju ja Anna Ruohonen Tekoälytöissä podcast-studiosta. Näkemiin. Tämä on Tekoälytöissä podcast, joka on toteutettu tekoälyinnovaatioekosysteemillä kilpailukykyä PK-yrityksille eli AIT-hankkeessa. Euroopan aluekehitysrahaston ja Uudenmaan liiton tuella edistämme PK-yritysten liiketoiminnan kehittämistä ja kasvua tekoälyratkaisuja hyödyntäen. Hankkeen toteuttavat Haaga-Helia ja Laurea ammattikorkeakoulut yhdessä tiivin partneriverkoston kanssa. Lisätietoja AIT:stä saat Haaga-Helian verkkosivuilta osoitteesta haaga-helia.fi.